Fortnite Season 3 on täällä. Me tietää jotain uusia sijainteja. Nyt katsotaan. Ensi näkymä. Gameplay traileri tähän näin. Zero pointti veden alla. Näytä. Okei. Kesäteema. Mitä? Covered Canyon vähän saanut uutta ilmettä. Onks nää niinku noita turbiineja? Onks tää jossain niinku Chapter 1 Neo Tilted Seasonilta vähän niinku? Valleri taisi näkyä tossa jo vissiinkin. Siis mitä mä katon? Mitä? Pystyykö näillä pallereilla menee ympäri mappia? Okei, toi on tupla V. Tää on tupla V. Pallerit onko kombissa, onko autot? Mitä vittua? Ei vissi oo ajoumestana enää. Okei. Yleensä purjat panostaneet kesäseasoniin paljon. Ei huono. Okei, ihan freshi. Ollaan niin sanotusti sota voitettu nyt tosta live-eventistä. Reality 3. Joo, että on yksi näistä sijainneista just. Okei. Vibin. Season 3 tohon noin. Katsotaan toi toinen traileri kanssa nimittäin. Tässä on toinenkin tämmönen. Niin kurkataan sitä tähän näin. Okei. Joo, sä pystyt ratsastamaan eläimillä. Joo. Me on pakko kelata tohon noin. Me nähdään toi tosta kokonaan alusta. Okei, kurkataan. Mut siis on kolmonen tullut Fortnite. Toi traileri tosta ihan kivan näköinen. Katsotaan tää. Vähän uutta sijaintia. Tosta niinku paria näkyy. Meillä on kolme uutta sijaintia. Pystytte ratsastamaan ainakin susilla. Mulla tulee moistimäärä fiilis. Mikä se on Wailing Woods? Mikä toi pyssy oli? Uusi nipu. Ballerit. Me tietää, että DMR Skari Heavy AR on tullut takaisin. Pumppua mä en oo vielä nähnyt. Siis toi on kivan näköiset kyllä. Indiana Jones. Mikä toi oli? Okei, tää on siisti näköinen meistä tää Reality 3. Battle Pass skinia tohon noin. Kyllä mä heittäisin tuplaveen niinku tai ensivaikutelma tohon noin. Mutta siis pumppua mä en nähnyt tosta. Pumpun mä olisin halunnut nähdä. Mut niinku mikä oli tällä Indiana Jonesilla kannossa tää juttu? Koska ei tää grappleri oo, mutta tää on niinku jonkin tyyppinen. Mä noista aseista vähän vaikea sanoa. Mä tietää, että jotain niinku tämmöstä SMGtä tässä Fortniteissa on. Ensinnäkin, aika pistää kai Skoria Karpalaisen tuonne Fortniteen, kun menette tuonne Fortniteen. Eli meillä on varmistettu just tässä toi Skari, Heavy AR, DMR, niinku joka on AR, se tippuu tommonen sekoituskopi juttu. Pumppu, mä ite heitin, että niinku 80% chance suurin piirtein tulee. Portable Reboot, siitä me ei vielä nähty mitään, että pystytään puuttamaan tiimiläisiä jossain muualla. Reality 3, keskivappi, tää on se tästä oikeeseen. Reality Sapling, me tietää, että tämmönen sijainti jossain, en tiedä vielä, että mikä toi nimi on. Reality Gazer, en tiedä vielä missä tää on. Covered Canyonissa mä ajattelin, että varmaan on muuttunut. Nähtiin, että se on muuttunut. Daily Bookle, veikkasin alun perin ennen kuin nyt nähtiin näitä trailereita, että olisi muuttunut. Me vielä sitä nyt ei nähty noissa trailereissa. Se, että sä pystyt ratsastamaan eläimillä, se on varmistettu, se on tullut. Mä veikkaan, että tätä varmaan niin kuin areenassa tuossa kompissa ei ole. Ja ehkä näyttää dinot tulee jossain kohtaa. Autot, pallerit on varmistettu. Onko ne areenassa? Mä en ole täysin varma, mutta musta tuntee noilla pallereilla sä kuitenkin pääset menemään muualle tuohon matsiin, mappiin lentelemään, kun vaan ja noistaan tuohon noin. Klombot, tulee mä uskaltaisin väittää käytännössä, että varmaan, että jossain kohtaa tarkitaan seasonia takaisin. Late Game Arenasta ei oo kuulunut yhtään mitään nyt tähän mennessä. Tää on vielä tää Battle Pass, niin kuin tämmönen teaseri, tää vibe, niin tuohon noin. Yleensä Fortnite näyttää nää live-eventti-seasonit justiinsa, tai niinku kesä-seasonit niinku tekee aika hyvin, pistää ne aika paljon tota vaivaa. Mut me ei nähty vielä mitä haulikkoa tässä on ollenkaan. Et me ei nähty niinku, että tässä olisi just vaikka jotain strikeria tai näitä vanhoja haulikoita yhä. Joten jotain uutta haulikkoa tossa on. Mut me ei ole vielä nähty, että mikä se uusi haulikko näistä oikein tossa on. Mut niinku ihan ok Battle Pass. Ei nyt välttämättä maailman siistein, mutta sillä ei niinku ihan ok niin sanotusti. Heitetään se tosta, katsotaan sitä tästä uudelleen. Nähdäänkö me jotain, mitä me ei nähty nyt aikaisemmin? Vielä. Tää on niinku, mä en oo varma, että onks tää maista niinku mapin alapuolella. Okei. Mapin alapuolella toi juttu, mutta sä nyt et varmaan pääse tonne uimaan kuitenkaan. Että toi Zero Point vaan niinku, että se on tuolla. Mutta vähän sen ensinäkemää tästä meidän mapista.
veneitä näyttää niinku, että joo, on tossa, en sit tiedä, että onks nää kaikki jutut tossa itse in-gameissä, tälle, mutta aika kesäisen näköinen, ja Covered Canyonissa just tää näkyy etenkin, että on tää koko huvipuistohommeli tosta noin. Onks näitä muualla päin mappia? Toivottavasti. Mut siis tää on kivan näköinen. Joo, ja kyllä noilla pallereilla pääsee menemään muuallekin. Kyllä noilla pallereilla pääsee pystyy käyttämään muuallekin. Muistakaa tänään, kun menette tonne Fortniteen, että jos et meinaa päästä tonne servereille, niin te pystytte just tää verifiaamaan noi teidän pelitiedostot. Et jos teillä kestää päästä servuille, jos tässä tulee just tää semmonen joku hullun pitkä iso kue, niin te voitte niinku mennä tohon niinku teidän Epic Launcheriin ja sieltä sitten verifiaan noi pelitiedostot, mistä se nyt onkaan. Tosta noi. Verifiaan, niin sitten te voitte ehkä skipata ton kuen silleen. Mä en oo nähny näitä haulikoita vielä. Joku sanoi mun chattiin, että näki ton pumpun, mutta mä en kyllä itse sitä vielä nähny. Tossa on tommoista extra boostia kanssa. Ihan tuplave, mä sanoin sitä seasonin vaihtaa. Siis me ei olla tästä mappista vielä nähnyt läheskään muita juttuja. Mä veikkaan, että toivon ainakin, että täältä muuallekin jotain noita juttuja on. Jotain päivitysjuttuja. Mut jos meillä on just näitä live-eventti sotajuttuja kaikki tämmöset näin, niin näyttää, että oltais kyllä voitettu tää sota tosta aikalla. Keskimappi hommeli. Ihan siinä keskimapissa, mutta melkein tylin tossa keskimapissa. Ihan decent. Katsotaan tää toinen juttu vielä tästä, että näkyykö tässä jotain tommosta pumppua tai muuta vastaavaa vielä nopeasti. Koska niinku sanottu, mitään haulikoita me vielä ei nähty. Animaaleja. Veikkaan, että kesällä tulee varmaan aika paljon näitä päivityksiä. Tai niinku ollaan nähty tosta aikaisemminkin, niin Epic ei kaikkia halua tuoda just niinku saman päivän aikana tähän Fortniteen. Mutta mikä ihme tää on? Siis tää on niinku, siis kukaan ei käyttänyt sitä, millä muistaakseni kun pystyy imemään niitä jotain materiaaleja sitten ampumaan niitä. Ihme joku levy. Rikko aika paljon noita raksoja kyllä toi. Okei, okay. Ihan jännän näköinen. Adepoika, chesti, super chesti sieltä. Punaviittasella oli pumppu kädessä kuulemma jossain kohtaa tosta aikaisemmin. Tää on aika mielenkiintoisen näköinen ase. Ja kuinka monta käyttöä tossa on? Venä, pystyykö tosta näkemään jotain? Tosta, no ei, toi oli liian pienellä, tosta ei kyllä pysty just näkemään. Mutta uusi DMRS-nipu, jotain SMG:itä, niitä mä tiedän. Kyllä tässä jotain haulikkoja on, se on niinku kyllä varma. Mut se ei paljon just tää tota infoa. Muistakaa käydä pistää koodi karkemmas tuonne Fortnite-shoppiin, kun meet Fortniteen. Vaikka että välttämättä tuota Battle Passia tai mitään tosta ostaisikaan. Mut siis on kolmonen on tullut Fortniteen. Kyllä tää niinku, kyllä tää aika freshi on tohon. Pistäkää tykkäystä, että tilakkaa kanavasta uusia. Ja kiitos katso. Venä, tää jatkuu vielä. Mä luulen, että tää ei jatkunut enää. Okei, Venä, Star Warsi, mikä vittu toi on? Mitä? Venä. Ja mikä ase tuolla piilillä oli kädessä? Toi näyttää tuolla Stingeri SMGltä mun kirjoissa. Toi näytti mun kirjoissa siltä. Siis mikä tää on? Ja siis toi mesta näytti Gris. Onks tää Griisi? Kyllä tää vissiin on Griisi. Jos siis vissiin saanut vähän uutta ilmettä tohon noin. No ei siinä. Okei. Kiitos katsoitte. Käykää pistää korjata niitä, me shoppii. Siis on kolmen tullut Fortniteen. Let's go!